2,5 vuotta. Mä oon odottanut tätä päivää. Nimittäin aina silloin tällöin tulee tuotteita, vallankumouksellisia tuotteita, jotka muuttaa kaiken. Ja tämä seuraava tuote on yhdistelmä 3 tuotteesta. Ja me kutsumme sitä tuotetta nimellä iPhone. Suunnilleen näillä sanoilla Steve Jobs lanseerasi ensimmäisen iPhonein vuonna 2007. Ja se muutti kaiken. Syntyi semmoinen ilmiö kuin älypuhelin. Okei, oli sitä ennen ollut NS-älypuhelimia, semmoisia teknisiä insinöörivempaimia, joissa oli fyysisiä näppäimiä, kyllä te ehkä muistatte. Ja alkuun nokialaiset muun muassa nauraskeli, että no ihan mielenkiintoinen juttu tämä iPhone, mutta ei se mitään muuta. Ei sillä ole kauheasti merkitystä. Ei kulunut kauhean monta vuotta, kun kaikki rupesi vimmatusti kopioimaan iPhonea. Osa onnistui hyvin, niin kuin Samsung, mutta sitten taas tämmöinen Nokia Mobile Phones katosi olemasta. Siitä huolimatta kyllä nekin yritti kopioida. Mutta kaikesta kopioimista huolimatta Apple ei kauheasti hetkahtanut siitä. Se on porskuttanut aika kivasti sitä asti. Ja tosiaan syntyi ilmiö, syntyi megatrendi, movement englanniksi. Syntyi paljon hyvää, syntyi paljon mielenkiintoista, ihmisten kommunikointi muuttui. Mutta voidaan ehkä olla sitä mieltä, että ei syntynyt pelkästään hyviä asioita. Kaikki me tiedämme, miten koukuttavia nämä meidän taskussa olevat vempeleet ovat ja mitä kaikkea huonoa siitä on myöskin seurannut, ajatellen ihmisten, lasten keskittymiskykyä ja muuta ajatellen. Se olisi oman puheenvuoronsa aihe se, mutta entä jos olisi semmoinen megatrendi, semmoinen ilmiö, josta on hirveän vaikea keksiä mitään huonoa, joka tulisi aiheuttamaan astronomisen määrän hyvinvointia, terveyttä, säästynyttä rahaa, parempaa elämää tänne maailmaan. Sen megatrendin nimi on testipohjainen ravitsemus. Ja tullaan kohta käsittelemään tarkemmin sitä, että mistä oikeastaan on kysymys, mitä se tarkoittaa. Mutta sun kannattaa tänään miettiä, että kuka sä oot ja mistä sä tuut ja mitä sä elämässäsi haluat ja miten se voisi sun elämääsi palvella, jos sä lähtisit, et ainoastaan mukaan tämmöiseen megatrendiin, vaan jopa draivaamaan sitä, viemään sitä eteenpäin omalta osaltasi semmoisen firman kanssa, jonka nimi on Cinzino ja jonka slogani on Inspire Change in Life. Cinzino nimittäin aikoo olla maailman vaikutusvaltaisin, maailman merkityksellisin toimija semmoisella alueella kuin ennakoiva terveys ja testipohjainen ravitsemus. Vuonna 1986 taloustieteilijä Herb Stein toi julki tämmöisen käsitteen kuin Steinin laki, joka menee näin, että jos jokin asia ei voi jatkua loputtomiin, niin sen täytyy loppua. Loogista, eikö vaan? Tämä koski taloutta, mutta se on yhdistettävissä myös monen muun asiaan. Ja tämmöisestä osoitteesta kuin drpaulclayton.eu kannattaa lukea semmoinen blogikirjoitus kuin The End of the Road. Tämä sivusto käsittelee tämmöisen kaverin kuin tohtori Paul Claytonin kirjoituksia. Paul Clayton on yksi maailman vaikutusvaltaisimmista mutta terveysalan toimijoista. Hänet on valittu tämmöiselle listalle kuin Top 100 Doctors, maailman 100 vaikutusvaltaisimman lääkärin joukkoon. Ja meillä on semmoinen luksusasia, että tohtori Paul Clayton on Cinzinon tieteellisen neuvottelukunnan senior advisor. Paul Clayton on lähtenyt hyvin raflaavastikin haastamaan nykyistä tilannetta ja nykyistä terveydenhuoltojärjestelmää, nykyistä ravitsemusta. Ja hän on todennut nyt viime aikoina tälleen positiivishenkisesti, että rupeaa olemaan maailmalla konsensus siitä, että se mikä ei voi jatkua loputtomiin, niin se täytyy loppua. Mikä ei voi jatkua loputtomiin? Se, että ihmiset syövät itsensä sairaiksi, prosessoidulla ja ultraprosessoidulla ruoalla, ja sitten niitä oireita hoidetaan lääkkeillä.
Tämä on jollekin hyvä bisnes, mutta tämä on yleisesti ottaen yhteiskunnallisesti niin järkyttävän kallista, että kaikkialla ollaan tajuttu siihen, että ei tähän ole kerta kaikkiaan enää varaa. No hyvin moni ajattelee, että en minä tuolla tavalla syö. Minä uskon syöväni ihan hyvin ja terveellisesti. Syön vihanneksia joka kesä ja kalaa joka joulu. Toi juliste on muuten I Want to Believe, jos joku muistaa, niin 90-luvulla oli semmoinen sarja kuin Salaiset kansiot, X-Files. Ja FBI-agentti Fox Mulderin seinällä oli tämmöinen juliste, että I Want to Believe. Toinen, mihin tämä liittyy, on lisäravinteet. Lisäravinneteollisuus on valtava. Kalaöljyä käyttää 500 miljoonaa kuluttajia, erilaisia vitamiinivalmisteita pitkälle yli miljardia ihmistä. Ja niitä kaikkia yhdistää tämä, että minä haluan uskoa, että sille rahamäärille, mikä mä kuukaudesta toiseen kannan sinne apteekkiin tai terveyskauppaan, niin siitä on mulle enemmän hyötyä kuin mitä mä siitä käytän rahaa. Kun taas samaan aikaan esimerkiksi Cochrane, joka pidetään maailman vaikutusvaltaisimpana tutkijayhteisönä. Se on riippumaton tämmöinen tutkijaverkosto, joka pyrkii tuottamaan metadataa, siis isoa tutkimustietoa terveydenhuollon päätösten tueksi. Cochrane on todennut muun muassa esimerkiksi sellaisen asian, että kalaöljyistä ei ole hyötyä. Siitä huolimatta 500 miljoonaa kuluttajia niitä käyttää. Tässä kohtaa Simpson astuu kehiin mukaan tämmöisellä ärsyttävällä kysymyksellä kuin, että haluaisitko tehdä testin ja selvittää tuloksesi? Me ollaan markkinahäirikkö. Me ei olla tyytyväisiä tähän status quoon, mikä tällä hetkellä on meneillään, että kaikki perustuu arvaamiseen ja fiilistelyyn, vaan me halutaan siihen, että tiede ennen markkinointia, tiedetään missä mennään. Tällä hetkellä meillä on 3 testiä, pitkän verensokerin testi, D-vitamiinitesti ja rasvahappotesti. D-vitamiinitestistä muuten eilen Claytonin kollega, tohtori Colin Robertson ihmiset sanoi, että niin, mutta mähän voin tilata Amazonista 4 € maksavan D-vitamiinitestin. Me on testejä ja testejä. Se D-vitamiinitesti on muutamalla eurolla, se mittaa sun sen päivän tilanteen. Meidän testi mittaa 3 kuukauden tilanteen, mun ehkä ei tarvitse sanoa asiasta enempää. Mitä tulee rasvahappoihin, kysymykseen minkälaisia rasvoja ihmiset ovat syöneet, niin tilanne maailmassa on katastrofaalinen. Meillä on melkein 1,5 miljoonaa testiä tehty ja ajatellaan, että rasvojen pitää olla tietyssä suhteessa keskenään. On omega-6 kasvirasvoista, omega-3 merestä, niin näiden suhde on vaarallisella tavalla vääristynyt. 3 kertaa enemmän pitäisi saada kasvirasvoja maksimissaan kuin kalarasvoja, mutta tilanne on 15 suhde yhteen. Suunnilleen kaikkialla maailmassa, monessa paikassa vielä paljon huonompi. Mikä on ratkaisu? No jos tänään Stop the Press, koko maailma menee ostamaan kalaa, niin juhannuksena kukaan ei enää tiedä, että mikä on kala ja mistä semmoista voisi saada. Äsken todettiin, että kalaöljyt eivät toimi, mutta asiaan on ratkaisu, ja me kutsumme sitä nimellä balance oil. Tässä tuotteessa on semmoinen erikoisuus, että se toimii. Ja sä ei tarvitse myöskään fiilistellä, että minä uskon, että tämä nyt toimii mulle, vaan tämänkin tuotteen toimivuus testataan testillä, että mitä on tapahtunut elimistössä. Pelkästään tällä me voidaan olla maailman merkityksellisen tekijä ennakoivassa terveydessä. Mutta kun tämän ruokateollisuuden, prosessoidun ruoan aiheuttamat ongelmat on niin suuria, niin me halutaan olla vielä vähän kunnianhimoisempia. Esimerkiksi Suomessa yli 40% kaupasta myytävissä niin sanotuista elintarvikkeista ei ole ihmisravinnuskelpaavia. Ne on ultraprosessoituja. Tämä aiheuttaa sitä, että saadaan kyllä kaloreita ja sokeria, mikä voidaan todeta valitettavasti katukuvastakin. Mutta meillä jää saamatta paitsi oikeanlaiset rasvat, kuidut, vitamiinit, hivenaineet ja sitten eräänä päivänä lääkäri kertoo meille huonoja uutisia. Siksi tämän balance oilin ympärillä on kehittynyt tämmöinen yhdistelmä kuin Health Protocol, terveysprotokolla, joka laittaa kuntoon paitsi meidän rasva-asiat, meidän suoliston riittävillä kuiduilla sekä sitten oikeastaan kaiken muunkin. Tämä on tämmöinen edullisen cappuccinon hintainen per päivää kohti. Ja henkilökohtaisesti mä en tiedä parempaa tämmöistä Under Armouria, millä voisi sitten varustautua tulevaisuutta varten. Palataan siihen iPhoneen sen verran, että olisiko ollut parisen vuotta iPhone ollut markkinoilla, niin Applen Steve Jobs suostui tapaamaan Nokian silloisen toimitusjohtajan Olli-Pekka Kallasvuon. Siinä lyhyessä tapaamisessa Jobs heitti jalat pöydälle ja sanoi silloin vielä niin suuren ja mahtavan firman toimitusjohtaja Kallasvuolle, että
Ei Nokia ole mun kilpailija. Teillä ei ole omaa ohjelmistoalustaa. Ja voidaan sanoa ihan sama. Vitamiinifirmat ja kalaöljyfirmat saa tehdä ihan mitä haluaa. On siellä hyvinkin tuotteita, tsemppiä vaan heille, mutta ei ne meidän kilpailijoita ole. Tämä mitä me tuodaan niin on paljon monipuolisempi, tieteeseen perustuva lähestymistapa. Älkää nyt sitä suoraan, tämä ei ole mikään firman virallinen kanta, mutta minähän voin täällä käyttää vähän raflavampia termejä. Mutta joka tapauksessa sijoittajatkin on huomannut, että mitä me oikein tehdään. Zinzinin osakekurssi on kasvanut, mitä se nyt on sitten aikojen alusta alkaen semmoiset 13 000% tämän parikymmenen vuoden aikana. Ja tänä vuonna, jos tuota käyrää katsoo, että mitä tänä vuonna on tapahtunut, niin tänä vuonna on ollut varsin mukava olla Zinzinin osakkeenomistaja. Ja tämähän on vasta tietysti alkua, koska me ollaan pikkusen raapastu pintaa. Meillä on 200 miljoonan liikevaihto, aiotaan mennä 40 miljardia. Se tulee boostaa musta semmoinen asia, että saatiin tämmöinen pikku markkina kuin Kiina auki tällä viikolla WeChatin kautta. Tästä Kiinasta tullaan puhumaan tässä illalla 6 jälkeen vähän lisää tarkemmin. Mutta aika mielenkiintoisesti tämä menee. Jos ruvetaan miettimään sitä, että minkä kokoisessa markkinassa me ollaan mukana. Jos ajatellaan ennaltaehkäisevän terveydenhuollon teknologioita ja palveluita, niin viime vuonna puhuttiin reilusta 300 miljardista taalasta noin niin kuin yleisesti. Sen ennustetaan, koska kaikki tietää, että se mikä ei voi jatkua loputtomiin, sen täytyy loppua, eikö niin? Tämä, että maailman on pakko eri tavalla mennä ennaltaehkäisevään puoleen, eikä ainoastaan oireiden hoitamiseen. Niin tämä markkina on kasvamassa lähivuosina semmoiseen 800 miljardiin, melkein 3-kertaistumassa. Ja ennaltaehkäisevä lääketiede, joka pitää sisällään myös kaiken ravitsemuksen, se on tällä hetkellä noin 400 miljardia, se on kasvamassa melkein 900 miljardia. Siis yhteisesti ottaen, jos ajatellaan ennaltaehkäisevän terveydenhuollon teknologiaa ja palveluita. Ja mehän ollaan mukana siellä, näillä meidän testeillä, ja pikkulunut laulaa, että syksyllä voisi olla tuossa vähän lisää testiä tähän meidän portfolioon. Ei me olla 3 aiota pärjätä. Ennaltaehkäisevä lääketiede, no health protocol. Maailma tulee säästämään käsittämättömiä määriä, kun ihmiset on terveempiä, eikä niitä oireita tarvitse hoitaa. Tämä markkina tosiaan yhdessä on muutamien vuosien päästä melkein 1700 miljardia taalaa. Onko se paljon vai vähän? No toi on suunnilleen saman verran kuin tällä hetkellä Pohjoismaiden yhteinen bruttokansantuote. Tekoäly. Se on toinen tämmöinen valtava iso muutostekijä, joka muuttaa maailmaa. Ja esimerkiksi sä voit nähdä sen uhkana tai mahdollisuutena. Täysin varmaa on se, että valtava määrä työpaikkoja tulee katoamaan. Se on ihan selvä, koska tämä pystyy hoitamaan asioita niin paljon tehokkaammin, perustehtäviä. Mutta se voi nähdä myös mahdollisuutena. Esimerkiksi Zinzinin toinen perustaja Örjan Seele on innoissaan tekoälyn tuomista mahdollisuudesta. Hän on sanonut, että seuraavan 15-30 vuoden aikana tulee maailmaan enemmän vaurautta kuin koko meidän ihmiskunnan historiassa ennen sitä, koska niin asioita voidaan tehdä niin paljon tehokkaammin. Se tarkoittaa muun muassa, ajatellaan shoppailua, ajatellaan ostosten tekemistä. Kaikki tehostuu aivan valtavasti. Mutta mitä sitten, kun me ei enää voida tietää, että puhutaanko me oikein ihmisen kanssa? Osa on huomannut jo, että YouTubessa on esimerkiksi tämmöinen Kekkonen talk show. Kekkonen haastattelee siinä Hitleriä. Nokkelemat ehkä arvaa siitä, että ne saattaa olla, että se ei ole oikeita ihmisiä, mutta kun tämä tekoäly on vielä aivan lapsen kengissä, kun se tulee kehittymään ihan valtavasti, niin mistä me tiedetään, kuka siellä screenin toisessa päässä on? Sen takia tämä meidän toimintamalli oikealta ihmiseltä oikealle ihmiselle, se tulee pelkästään tämän luottamuspohjan ansiosta olemaan aivan valtavassa arvossa. Plus se, että me porukalla, ne jotka on drivaamassa tätä muutosta eteenpäin, niin voi fyysisesti tavata, kohdata, saada voimaa toisestaan. Se tulee olemaan koko ajan arvokkaampaa. Suurin ihmiseen vaikuttava asia on toinen ihminen. Ja tämä asiakkaita ajatellen, tämä meidän palvelukokonaisuus, se tulee olemaan luksusta. Se, että joku oikea ihminen kuuntelee oikeaa ihmistä ja koittaa ratkaista hänen ongelmansa, se tulee olemaan vielä paljon suurempi merkitys ja arvostus kuin tällä hetkellä on.
Ja meillä tulee tänään iltapäivällä, ei muuten kannata lounalla lähteä kotiin, koska meillä tulee Paul Claytonin kollega, tohtori Colin Robertson, pitämään iltapäivällä omaa puheenvuoroaan. Eilen Colin piti meidän, oli pari tämmöistä erikoisluentoa. Toinen oli urheilun ammattilaisille, toinen terveydenhuollon ammattilaisille. Ja Colin sanoi siinä ilollisella, että yksi syy, miksi hän lähti sieltä tutkijan kammiosta liittoutumaan tämmöisen suoramyyntiyhtiön kanssa, on se, että hän voi tuottaa sitä tutkimustietoa ja sitten ehkä jonain päivänä joku julkaisee jotain ja sitten sitä julkaisusta ehkä jonain päivänä syntyy jotain oikeaa toimintaa, muutosta siellä tavallisten ihmisten keskuudessa. Mutta kun hän vaikka vuosikonferenssissa lokakuussa, minne me kaikki ollaan tietysti tulossa, eikö niin, siellä lanseerataan jotain uutta, niin heti seuraavina viikkoina tuhannet, 10 000 ihmiset saavat kuulla siitä. Tämä meidän toimintamalli on äärimmäisen tehokas. Me ei olla minkään vähittäiskaupan varassa, me ei kilpailla hyllytilasta. Me kannattaa olla ylpeitä sitä, mitä me tehdään. Ja tämä vaikuttaa myös semmoisenkin asiaan, että suora myynti, toimiala, mihin se on menossa. Tällä hetkellä reilu 200 miljardia tai pari vuotta sitten oli ennuste 2003 yli 300 miljardia. Ja onko toi paljon vai vähän? No ajatellaan, että peliteollisuus ja elokuvateollisuus yhteensä on luokkaa paristaa miljardia. Me ollaan nyt aika isossa bisneksessä mukana ja se tulee kasvamaan kenties jopa 1000 miljardiin. Tämä on jälleen kerran meidän visionääri Örjan Seelen ennustus jollain aikavälillä. Uskotko yksisarvisiin? Täällä tulee nyökkäyksiä, te olette kartalla. Mikä on yksisarvinen? Yksisarvinen on miljardiyhtiö. Cinsinon liikevaihto viime vuonna oli vain 200 miljoonaa. Meistä tulee lähivuosina miljardiyhtiö. Ja tosiaan se iso tavoite on 40 miljardia. Eli meillä on nyt tänä vuonna tulee olemaan 1 miljoonaa asiakasta. Siitä 10 vuoden päästä 20 miljoonaa, aikana 100 miljoonaa asiakasta. Jos sä mietit, että olisiko tämä hyvä ajoitus aloittaa jotain uutta, niin on, sanoisin näin. Toki jos sulla on joku Pelle Peloton kaveri, joka tekee tuosta roopeankan, joka on keksinyt jotain täysin uutta, niin eti mut taululla käsissä kerro mulle siitä. Mä haluan ehdottomasti kuulla asiasta. Jos sulla ei ole tämän parempaa ideaa kuin mitä me tässä ollaan tiiviisti käyty läpi, niin mietit tosiaan, että kun me saadaan tämä megatrendi, tämä ilmiö isommin liikkeelle, mitä se tarkoittaisi sulle, että sä olisit mukana draivaamassa sitä? Vähintäänkin testaa itsesi tai lähde muuttaa itsesi ja lähestyisi elämää semmoisella toimintaperiaatteella kuin, että inspire change in life. Kiitos.